Suomessa ei ole hirveästi lapsitähtiä ollut oikeastaan niin kuin koskaan, mutta sä olit sellainen. Joo. 13-vuotias olit, kun sä solmit levytyssopimuksen TikTokin kanssa. Mitä muistoja sulla on noilta ajoilta? Itse asiassa aika vähän muistoja, että me tehtiin ihan järjettömästi töitä sen vuodesta, sanotaan 99 sinne 2001-2002. Et siinä aikana niinku tuli pari levyä, tehtiin ulkomaan promoa, Suomen keikat, käytiin kouluun, käytiin laulutunneilla, tanssitunneilla. Siis se oli ihan käsittämätöntä se aika. Et jotenkin pienen ihmisen aivot on mun kohdalla ainakin toiminut niin, että mä en ihan hirveästi muista niistä vuosista mitään. Et se oli niin haipakkaa, että jotenkin vähän semmoinen overload-tyyppinen Joo. tilanne, mikä on aika hämmentävää. Miten sä oot näin jälkikäteen ajatellut tota aikaa? Millä tavalla se muutti sua? Varmastihan se muokkasi sua johonkin suuntaan, mutta mihin? No ainakin tosi kova työmoraali syntyi niin kuin sieltä teinivuosista asti. Että en muista kovin montaa kertaa, että mä olisin sanonut, että mä en jaksa tai mä en halua tai mä en pysty. Ja siinä on niin kuin hyvät ja huonot puolet. Et toisaalta niin kuin kova työmoraali, ei ole peruttu keikkaa, oli sitten angina tai kuumetta tai ihan mitä tahansa. Mm. Et sellainen, mutta et se ei tietenkään ole aina ihan myöskään terveellistä. Et kyllä mulle itselle ehkä se tuli isoiten vasten kasvoja, kun mä jäin äitiyslomalle. Mitä mä olin silloin, apua, 28. Mm. Niin siinä vaiheessa tuli semmoinen, että okei, nyt mä oon tämän lapsen kanssa täällä himassa, mitä täällä tehdään? Et kun tavallaan niin. oli tottunut niihin aikatauluihin, mä olin koko ajan paiskinut ihan hulluna duunia siitä 13-vuotiaasta sinne 28, niin sitten tuli kyllä semmoinen niin kuin itsetutkiskelun paikka, että kuka minä olen silloin, kun minä en tee ja suorita koko ajan ihan järjettömästi kaikkea. Radio Aalto. Paras sekoitus.